Kaukana kaukana, syvällä viidakossa asustaa Tarzan. Onks kellä aurinkovoidetta? Tai yhteiskarpenetti? Päivät kuluvat iloisesti leikkien apinaystävien kanssa. Kunnes kaikki apinaystävät palkattiin Hollywoodin käsikirjoittajiksi. Nyt Tarzanilla on ongelma. King Kong on varastanut Jannen leikkikaverikseen. Tarzan on mennyt Jodan luokse kysymään neuvoa. Isolla linnulla sinulle lentää täytyy. Hänen on mentävä Hollywoodiin hakemaan apinaystävänsä takaisin. Olemme saapuneet ei kun siis Hollywoodiin. Ilma on lämmin ja miellyttävä. Luvassa on auringonpaistetta koko viikoksi. Toimintaa. Lisää toimintaa. Alas taas! Kohellusta. Tarvitaan vain yksi mies. Ja pari apinaa.